Salmela pelaa Suoraniemen ja Suoraniemen jatkaa. Kiekko päättyy Kasper Santanen. Unterweger Riku Toivo edelleen ilman tilastomerkintöjä menee tässä ottelussa, vaikka tapahtumia on riittänyt. Virtala pelaa sinne, laittaa Arttu Heikkiselle. Riku Toivon paikka ja Riku Toivo iskee maalin. Hokki siirtyy ottelussa 1-0, jotta on Riku Toivon maalin tekijänä Arttu Heikkinen ja Teemu Virtalalle tähän syöttöpisteet. Riku Toivo maalin tekijänä. Riku Toivolle tästä jo kauden 9. maali ja Hokki siirtyy ottelussa johtoon, kuin vajaa 13 minuuttia on takana. Enemmänkin tehdä maaleja, mutta toistaiseksi niitä ei ole nähty. Miska Humaloja edelleen Helenystä vastaan aloitukseen. Helenys, joka enemmänkin tällaisena puolustavalla sentterinä on tunnettu, ja nyt Helenykselle smaila jäässä, eikä kun tiputaan sitten. Tiputa jäähän ja ei sitä näköjään uusitaan, nyt pääsee Jokille tulee. Malaristi ampuu tarkasti etuyläkulman kiekkoon ja Jarmo Jokila ampuu kyllä todella kauniin kurin sinne etukulmaan ja kiekko vantaa tulee ottelussa tasoihin. Jarmo Jokila maalin tekijänä ja se on Jokilalle kauden toinen maali ja oli kyllä erittäin komea kuti sinne etuyläkulmaan ja se kyllä yllätti Seppäsenkin tyystin. Katsotaan kenelle sitten tästä syöttöpisteet merkataan. Aika vahvalta tai suurilta haiskahtaa Suoraniemi. Makkonen ottaa kiekkoa, jos sitä oikein kukaan ottaa Jarkko Heikkinen, mutta Makkonen ottaa sinne Jere Karjalainen vielä ehti ensimmäisenä kiekkoa, joten Hokki sekoilun taivaan urakaalla. Karjalle jättää siihen Rantakarille, pystyisikö tästä vielä kiekkoa tekemään maali. Rantakari ampuu ja kiekko jää pomppimaan siihen jonnekin Seppäsen jalkoihin ja minne se jääkää. Leinonen ja sitten siitä tulee rankkari. Veljentti Leinonen pelaa maalivahden alueella kädellä kiekkoa ja rangaistuslaukaus kiekko Vantaalle ja sittenhän sieltä joku kentällä olevista lähtee sitä ampumaan ja Rantakari, Karjalainen, Salmela, Moisio ja Helenius ovat ne vaihtoehdot, eiköhän se Jere Karjalainen ole kuten on. Ja tässä on nyt kyllä todellinen paikka. Jere Karjalainen, kiekko vantaa kultakypärää hakemaan rankkarista maalia. Tällä kaudella 5+6 tehot, mikä on sitten Karjalaisen ratkaisu. Ei onnistu tekemään maalia, Seppänen torjuu ja ottaa erittäin ison torjunnan tähän paikkaan. Siinä oli Karjalaisella avaimet ratkaista tätä ottelua, mutta Teemu Seppänen ottaa erittäin tärkeän torjunnan ja Veljentti Leinonen saa kyllä tarjota pullokahvit. Katsotaan, syntyykö tässä ratkaisua edelleen. Hokki menee kolmella hyökkäällä Santanen toisella puolella. Arttu Heikkiselle nyt on 2-1 paikka Virtala toisella puolella tulossa, mutta tämä syöttö menee liian eteen ja se tilanne kuivuu. Santanen ampuu sitten siitä Peltosella on vaikeuksia. Arttu Heikkinen iskee maalin. Hokki voittaa. Arttu Heikkinen maalin tekijänä Kasper Santanen ja Teemu Virtala tekevät tähän maaliin esityön. Arttu Heikkinen ottelun ratkaisijana. Kasper Santanen laukoi kiekko ja se kiekko jäi siihen pomppimaan Peltoselta vähän. Vähän helppo rebound ja Arttu Heikkinen ratkaisee ottelun. Heikkiselle siis siellä on toinen tehopiste. Teemu Virtalalle illan toinen tehopinna, joten maestro sen kun parantelee asetelmia on piste pörssissä. Hokki nappaa 2 pistettä ja ei ainakaan nosta sijoitusta, mutta maalista ottaa koko te kiinni. Ja muistutaan tähän väliin heti, että on tullut lehdistötilaisuus on sitten nähtävillä tässä Messi TV-lähetyksessä heti tämän perän jälkeen. Sitten ilmeisesti vielä myös yksi pelaaja haastattelukin sen jälkeen tulee. Elikkä eipä sätäillä vielä sillä kotikatsomossa. Aaro Peltonen, kiekko vantaa paras pelaaja tänään, eikä ihan väärä osoitteen sen palkinto menee. Ex-Hokki Peltonen pelasi tänne vahvan pelin. Ja Teemu Seppänistä onkin palkittu, joten maalivahdit olivat illan päähahmoja tänään. Selostamme kohta kiittää ja kuittaa. Hokki matkaa siis
huomenna Vaasaan Sportin vieraksi. Kiekkomantajat Karodrippi ja Joensuuhun. Hoki seuraava kotiottelu on sitten ensi vuoden puolella tulevana perjantaina. Silloin vastassa HCK, joten selostamista toivotellaan oikein hyvät uudet vuodet. Ja muistakaa juhlia rauhallisesti. Niin myös itsekin yritän, mutta se on morjes.